Maksa Netflix-osingoilla. Olen sivunnut sijoittamista eli kansankapitalismia tällä kanavalla aiemminkin. Sanon nyt jotain, mikä vähintään on hyvä ymmärtää. Pienillä summilla sijoittamisessakin on järkeä. Otetaan erittäin karkea esimerkki. Halvin Netflix maksaa tänään 7,99 euroa kuukaudessa. Joudut sen ikävästi joka kuusi maksamaan, jos käytät palvelua. Olisi kivempi, jos joku muu maksaisi sen sinulle, eikö vaan? Olisi kiva katsella Netflixiä muiden rahoilla. Niinpä niin. Ainahan kaikki on kivempaa muiden rahoilla, mutta jos olisimme kuitenkin kapitalisteja emmekä sosialisteja, miten siis voisimme toimia sekä eettisesti että taloudellisesti nohevasti? Otetaan nyt vain esimerkiksi Nordean osake. Se maksaa nyt osinkoa 7,94%, jos ostat sen tämän päivän hinnalla. Verottaja haittaa asiaa, joten saat käytännössä arvo-osuustilillä AOT siitä käteesi 5,91%. No niin, tarvitset siis 95,88 euroa vuodessa maksaaksesi Netflix-laskusi, siis 12 kertaa vuodessa tuon 7,99 euroa. Ja jotta saat tämän verran rahaa Nordean osakkeistasi, sinun pitää omistaa niitä 1672 euron edestä. Kun omistat Nordea 1672 euron verran, saat vuodessa osinkoa 98,90 euroa, joka kattaa koko Netflix-laskusi tästä iäisyyteen. Et joudu itse enää ikinä maksamaan Netflixistä mitään, jos kerran säästät tuon reilun 1,5 tonnia ja sijoitat sen johonkin sopivaan osakeomistukseen. Ja tämä on vain yksi esimerkki, ja totta kai sijoittamisessa on riskejä. Voi olla, että Nordea ei enää joskus maksakaan noin paljon osinkoa ja niin edelleen. Tosin riskiä on sijoittamisessa paitsi alaspäin, sitä on myös ylöspäin. On mahdollista, että Nordea maksaakin jatkossa vieläkin enemmän osinkoa, ja jos ei maksakaan, sen arvostustaso voi nousta, eli osakkeen arvo voi nousta, ja omistatkin yhtäkkiä Nordea vaikkapa 2000 eurolla 1672 euron asemesta. Ja niin edelleen. Sijoittamisessa on aina riskiä sekä ylös että alaspäin, mutta olennaista on ymmärtää, että se tuottaa passiivista tulovirtaa, jota voit käyttää laskujesi maksamiseen ja saadaksesi sitä näennäisesti ilmaista rahaa, josta pidät, vaikka tosiasiassa toki otatkin riskiä omistamalla yrityksiä, joka on juuri se syy, miksi sinua palkitaan siitä. Toinen tapa on ostaa niin sanotusti kasvuosakkeita niin sanottujen arvo-osakkeiden sijaan, joihin Nordea kuuluu, ja myydä niitä sitä mukaan, kun kasvuosakkeen hinta nousee. Tapoja on monta ja arvo-osakkeidenkin kanssa voi toimia niin, että sen sijaan, että maksaa niiden tulovirralla laskujaan, että käyttää saadut osaketulot lisäosakkeiden ostamiseen sillä idealla, että tällä tavalla saadaan yhä enemmän osakepääomaa, mikä on yksi tapa kasvattaa varallisuuttaan. Eli ylätasolla voidaan joko sijoittaa tulovirtaan, jota tämä kuunnelma käsittelee ensisijaisesti, ja joka on useimmille sopiva tapa laskujen maksamiseen, tai sitten voidaan uudelleen sijoittaa osaketulot, joka tunnetaan myös nimellä DRIP, Dividend Reinvestment Plan, ja kolmas yleinen sijoittamistapa on kasvuosakkeisiin sijoittaminen. Tulovirtasijoittaminen on pienillä summilla sijoittamissa ehkä motivoivin tapa sijoittaa, koska sillä tavalla päästään nopeasti hyötymään omista osakesijoituksista, ja se sopii siksi myös kärsimättömille sijoittajille. Osinkojen uudelleen sijoittaminen on tästä versio, jossa pyritään arjen helpottamisen asemasta oman varallisuuden kasvattamiseen, eräänlainen välimalli,
kun taas kasvuosakkeisiin sijoittaminen on korkeamman riskin malli, jolla pyritään kasvattamaan varallisuutta kaikkein nopeimmin, mutta suurimmilla riskeillä. Itse tein vähän näitä kaikkia. Suurin oma osuuteni sijoittamisessa on niin sanottua drip-sijoittamista, jossa pyrin kasvattamaan varallisuuttani ostamalla osinkotuloilla yhä enemmän osakkeita. Silti aika ajoin maksan osingoilla joitakin laskujakin, ja toisaalta omistan myös hieman osakkeita, joita voisi luonnehtia ennen kaikkea kasvuosakkeiksi. Lisäksi ostan osakkeita lähtökohtaisesti ajatuksella, etten koskaan myy niitä, vaikka teen tästä joskus poikkeuksia. Omassa sijoittamisessani myös tärkeä elementti on pyrkiä ostamaan osakkeita silloin, kun ne ovat edullisia, koska tällöin niistä saa pitkällä aikavälillä parhaan tuoton. Niin tai näin, yksinkertaisella tulovirtasijoittamisella voidaan maksaa omia laskuja suhteellisen pienillä osakeomistuksilla, ja se sen takia sopii paljon useammille ihmisille kuin moni muu sijoittamisen tapa. Lisäksi on myös helppo ja yksinkertainen tapa omistaa niitä yrityksiä, joiden palveluja käyttää. Tämä on vähän samantapainen omistamisen tapa kuin mitä asiakasomistajuus on, jota monet suomalaiset pankit ja sen sellaista asiakkailleen tarjoavat. Jos esimerkiksi olet S-ryhmän omistaja-asiakas, hyödyt osittain kyseisen kauppa- ja pankkiketjun tuotoista. Samalla tavalla on mukavampi käydä K-kaupassa tai vaikkapa Tokmannilla, jos omistaa niiden osakkeita ja on tavallaan niidenkin asiakasomistaja, itse olen. Sama koskee myös vaikkapa Nordea ja IF-vakuutusyhtiötä. Niitä mä en kumpaakaan omista, ei kun omistaanpas Nordea. Että niidenkin laskuja on mukavampi maksella, jos edes jonkin osan niistä laskuista saa maksettua niiden samojen yritysten osakkeiden tuottamilla tulovirroilla. Tämäkin on vain yksi tapa ajatella, mutta harrastan myös osittain tällaista sijoittamisen tapaa. Omistan niitä firmoja, joita itse käytän ja joita pidän itselleni hyvinä. Tämä on aika yksinkertainen ja hyvä tapa, jossa ei tarvitse olla mikään ammattisijoittaja, joka ymmärtää ihmeellisiä talouden asioita. Arkijärki riittää. Omistat sitä, mitä itsekin tarvitset. Kiitos kuuntelusta.